Moi kaikki ja tervetuloa katsomaan 50 tilaajan spesiaalia. Elikkä siis tämä on 50 tilaajan spesiaali. Kiitos teille kaikille, jotka ovat tilanneet tämän kanavan. Mutta niin kuin nimestä jo näettekin varmaan, niin tänään minä aion yllättää Mintun. Eli tekin saatte kuulla siitä yllätyksestä vasta kohta. Mikä yllätys? No, sinä saat kuulla siitä sitten kohta. Oh my god, se olisi niin, että se olisi niinku paras yllätys, jos Minttu lopettaisi täällä tallilla. Milla, kellekään ei saa sanoa noin. No sori, mut kun oikeesti kukaan ei täällä tallilta ylin tykkää Mintusta. La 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 la. No niin, sieltä Minttu saapuukin, joten ei pidetä teitä ja Minttua sen enempää jännityksessä. No Sandra, mikä yllätys sulla oli oikein mulle? No se, että sä et saa enää käydä täällä tallilla. Onks toi totta? Milla? Ei se ole Minttu totta. No sori, se on aina välillä vähän niinku kivaa kiusata vähän niinku pienempiä. No jep. Milla, kohta mä vien sult röllin pois, jos toi ei lopu. Okei, rauhoitu haltija. Niin voit sä vaan kertoa sen. Okei, eli mä ostan sulle tänään oman hevosen. Oh my god! Tai no itse asiassa oman ponin, koska hevoset maksaa aika paljon enemmän kuin ponit. Tai no, en ole ihan 100% varma. Mutta täällä on myynnissä yksi poni. Ja täällä ei ole ollenkaan myynnissä hevosia, joten ajattelin ostaa sinulle sitten sen ponin. Oh my god! Minttu, haluatko sä eka kuulla sen? No, kerro se sitten. Elikkä mä ostan sulle nupun. Se on ihan mun unelmien poni, mut käskyllä olisi ollut vähän parempi. Tai täplä. Niin, mutta sinne ei voi oikein ostaa täplää, kun täplää ei ole Vilman. Se on vain täällä lainassa ollut jo pari vuotta. Tai no, täplän omistajat ei voi enää pitää täplää, niin se on nyt täällä Vilmalla. Niin, mutta joo. Mut kyllä nuppukin käy. Mutta ensin sinun pitää Minttu ratsastaa nuppu. Joo. Itse riimu. Minttu, minäkin voin ihan ottaa sen. Ei käy, se on nyt mun hevonen. Ja tää saa olla nyt luvan sen riimu. Noin, ei se edes ollut kauhean vaikeeta. Aikooks Minttu ratsastaa nupulla? Niinpä mä en oo ikinä nähnyt kun Minttu ratsastaa nupulla. Joo, se on totta, kun mä ratsastan nupulla. Okei. Mitä sä siinä ööttelet? Eikö sitä vaan, että sä et ole ikinä mennyt nupulla? Kuule, nuppu on ihan kohta mun. Joo, nyt mä menen ratsastaa nupun ja nuppu tuntuu jotenkin tosi isolta. Mä en oo ikinä mennyt näin isolla, paitsi totta kai täplä niin kuin näin isolla ponilla. Et ehkä isoin ponin, kellä mä oon mennyt, on Alex Kakkaponi. Sen takia sen nimi on Kakkaponi, koska mä vihaan sitä, niin joo. Mä haluun tänään hyppiä. Saat ehkä hyppiä pieniä, mutta et kauhean isoja. Aha, ihan tyhmää. Ja kuka vitsi tää nyt oikein leikkaa ruohoa? Mennään mun oma poni. Hei, odota minua. Ai. Joo, nyt mä oon niinku kävellyt ja ravannut tässä 5 minuuttia, joten mä haluan nyt laukata. Joo, kyllä me kohta laukataan. Ota ravi. Tää on oikeesti aika hauskaa. No ratsastuksenhan pitää olla hauskaa. Niin, mutta on nyt tuplasti hauskempaa, kun mulla on kohta oma poni. Jep. Brr. Tule tämä minun takana oleva pysty ensin käynnissä. Ihan tylsää, miksi pitää kävellä? Siksi, että nupun paikat ei revähdä, koska pitää lämmitellä tosi hyvin. Aha, ihan kakkaa. Ei nuppu pääse sitä käynnissä. No, nyt sen pitäisi päästä. Mä laskin vähän.
No nyt mä voin sen tulla kyllä ihan hyvin käynnissä. Hoputa enemmän. Joo, mä tuun sen nyt. No, tullaan nyt ravissa. Ja vihdoinkin me ravataan. Uudestaan. Hyvä, tosi hyvä. Voidaanko nyt tulla laukassa? Joo, sitten meidän tunti päättyykin jo. Oho. Hyvä, tuu vielä toisen kerran. Joo. Aivan mahtavaa. Nyt sä voisit sit alkaa niinku jo käveleen. Tossa tylsin osuus tunnistaa. No, ei minä sille voi mitään, että hevosen pitää vähän kävellä. Eli haluatko sinä nyt ihan varmasti nupun? Joo! Okei, hyvä, niin sitten tiedän, että ostan sen sinulle. Eli mun ei tarvitse maksaa itse. Jee! Joo, mutta yksi juttu. Nuppu jää tänne. No sehän on vaan parempi. Kuulinks mä just oikein? Ai mitä? Et Minttu saa nupun? Joo, kyllä sä taisit kuulla. Joo, te molemmat kuulitte oikein. Mä menen Vilman kanssa tekemään kauppakirjoja. Eli joo, nyt pitää kai sitten odottaa. Jos mä saan ne kauppakirjat tehtyä. Voi anteeksi Minttu. Ei se mitään, mutta tässä kamerassa näyttää, että mulla on viikset. Niin joo, nyt nuppu tuolla on mun. Eli nyt mä ratsastan sille joka päivä. Ei hevosella voi ratsastaa joka päivä. Kerran viikossa on pakko olla vapaapäivä. Aha, tylsää. No, se vapaapäivä saa olla perjantaisin. Niin, kun kaikilla hevosilla se on lauantaisin. Joten... Niin. Mut se on nyt mun. Mä saan päättää sen ruokavalion ja mitä se syö ja milloin sillä on vapaapäivä ja milloin sillä ratsastetaan ja niin. Herra jestas, ethän sinä nyt voi päättää sen ruokavalioa.